No niin, eilen tuli lumi maahan Hamptonissakin ja joulukatukin näyttää olevan avattu. Taivas näyttää pikkusen aavemmaista näin alkuillasta, mutta sen enteelis varmaan, että kohta ropsoo lunta ja kovaa, mutta on toi tähti kai pikkusen vielä. Joo, 2 jättikaakaota yhden hinnalla. Mä oon saanut tekstiviestiä. Mäkin oon saanut Fatsilta yhden tänään. Oma. Varovan vastaanotto. Uusi numero on... Hämeenhän tavataan taas ensi vuoden puolella. Richard Rytbeck. Varovan vastaanotto. Kola ja vanilja ei toimi. Ei, tai mutta... ota mun. Niin no en mä kuvaa tätä, mä videokuvaa tässä ota. Ai okei. Mut siis tosi loistavaa täytyy sanoa, että mä oon vähän ahneempi tässä olla, mutta... Joo. Tässä painottaa tosi hyvin niinku kuumaa. Me ollaan vähän niinku... Joo, se on tosi hyvää kyllä niinku. Sen takia sen kaakaon päästä kermavahtoon lykkii aina kun tasapainottaa kivasti. Kiukuttaa vaan kun ei pääse juokseen nyt kun on vähän äkkiliukkaa se. Tai voisi sitä mennä hölkkäämään sillä varovasti, että jos vetää lersut, niin voisi olla sitä. No joo, no nyt täytyy kyllä myöntää, että ei mennyt kyllä päivä pieleen, nimittäin... Ota tänne sen. Okei, joo. Nimittäin käytiin tuossa Stockmannissa ja... Ei ollut siellä nimittäin vessapaperia, niin saatiin sitten korvaava tuote, eli yhtä paljon 40 rullaa 10. Ei siinä firma hirveästi kyllä häviä 75 senttiä paketilta, mutta no joo. Ei mitään, lähdetään